Noni. Arska. Eat it. Syö nopeemmin, syö nopeemmin. Naama riise. Mä oon nyt ensin. Aha. Nähä. Pistetään mä pippala. You know what? It's fisting time. No, not inside me. Yes. Hei, kato mun jalkoja. Jäti. Kurma. Kato mun hienot, noi ihme rauta, eikö noi pizzaleikkurit tuon kengän pohjassa. Oh yeah. Check my leikkuri, pizzaleikkuri. Ei, älä sinne sä työnnä, ei. Mene pohjassa. Tuu tänne. Minä et tykkää siitä. Tää on vähän muu, ei kun niin joo, niin tulee tuon kuden. Mä enkö tiedä yhtään, onks tää hyvä paikka sentrillä. Kokeilla. Ehkä se dik. Ei! Arska sentri! No, menkää vei. Nyt tehdään sitä, mitä mä teen parhaiten, eli haulamurkassa sotkemassa. Tuntuu, että mä saan nimittäin enemmän engineerillä aika haulikolla kuin ei sen. Joo, no, ei. Just niinku sitä. Nyt on liikaa hevejä vastassa. Mutta nyt vaihtuu. Nyt vaihtuu heviksi. Painoon vastataan painolla. Kyllä. Noni Jarsko, nyt katsotaan takana sun heviä. Nyt katsotaan, että onko kaikki leivät. Onko ne nyt? Niin se mun leipä meni jonnekin vitun maalle. Medikki vittuilee mulle, että mä oon ihan paska. No joo, onpa pakkaa. Se ei tiedä millä massalla se uho. Kattoo listaa kunniskin, niin arskaa kärjää. Kato! Vakoojahan se siinä. Tyhmä kuin kaa. Ei millään pahalla arska, vaikka oletkin iso. Airstrike! Mitäs tässä oli ideassa, hyppää sen eteen. Ja sitten... Ingenieur ampuu. Yrittäkää nyt päästä sinne pointille. No eihän tässä mikään. Get on point, stupid! Mä oon täällä jo. Huntman homma on tuumaa vittu. Minkä takia aina silloin kun mä pääsen paikalle, niin mitään ei enää tapahtu. Vaikki jumalat on luotetus. Eikö nää nyt vieläkään korjannut sitä, kun mulla näkyy, että mulla tulisi krittejä, kun näistä olekaan krittejä. Iloinen yllätys, ajattelen, että nyt tulee kääntö. Sitten vähän eihän mä ollutkaan krittejä. Hyvin me ollaan kyllä saatu kiinni tässä. Vaan painamme pistoon. Hei, jos mäkin kerkesin käsin. Ei vittu. Vai! Sivällä on iso kaljumies. Ei oo enää. Kai oikee tykkää. Vai! Sieltä tulee kristinoppa. Hei, mitäs helvettiä? Mikäs? Mikä se on? Ei, mä en tykkää olla yksin tää kesken. Anna mennä. 4, 3, 2, 1. Hyvä Jani. Mä näenhän. Don't mess with me, boy. I'm proud of you, son. My boy, and I'm your boy. Control point enabled. Get going. Control point enabled. Valmis vallattava. Mitä se arska riehuu sieltä? Spahvenilla vähän. Nyt oot ihan väärät paikas, jos oot resupliin menossa. Mitä se on sniperille tossa?
Ja mustakin mies. Oi mitä, mistä tulee? Ei saamari hätsoo, pysy paikalla. Oh shit, mut loppuu flare. Flare. Vielä elää unta. Vielä on flareja jäljellä. Vielä tulee valoisia öitä. Apu. Noi, mikä siinä? Onko se? Oi, double kill. Vähän orpoolo. Vähän on orpoolo. Erittäin paljon laitoja. Siellähän se on. Ei jumala, kaks paitakin. Tää ei oo reilu, ei vittu. Hyvin airblastettiin. Kiitos. Joi, vittu, me vaan tulessa tänään. Mä katsoinkin, et mitä Sami tekee vihun spawnilla ja sanoo, että täällä on yksi näistä. Sit mut selkä yritti. No niin, siinähän se oli. Alla menee. Ah, mun alla. Mitä sä no mitä? Oi. Sitten tämä paikka on täys vihulla. Vitun paska heavy, mä tapoin sun medikkisen. Älä kuole, juokse. No tarpeeks kun pelaan, niin sit tulee taas tää mun vainoharhan. Mitä tää Farotsek tekee? Käveli medikin selkää direkti tila ampu, kun sillä oli joku pari kertaa. Tarpeeks kun pelaa, niin oppii vainoharhan. Siellä on hevi. Joo, niin näyttää olla. Sillä on medikki. Ihan näin iloisena ilmoittumisena. Ette te nyt valtaa, että me ollaan voittaa. Käy vähän maassa. Arska, sinua on kutsu. Taas airblast, mä nyt pidän maitu. Jos te katon meitä sinne, niin mä pidän täältä tämmöstä kaukisempaa tukea. Yeah! Oh. Onni kätkä. Top kolmonen. Tää on hyvä, mikä tää on kolme parasta. Hyvin, joo. Ai, aika hyvin, Jani. Koskaan ei. Aina, hei, joo.